Valtteri Bottaksen suunnitelmat F1:n kesätauon viimeiselle viikonlopulle olivat jo hyvissä ajoin selvillä. Nastolalainen oli paitsi puuhamiehenä myös itse lähtöviivalla kotimaisemissaan käydyssä historian ensimmäisessä Bottaksen nimikkoduatlonissa. Pajulahden urheiluopistolla kilpailtiin kahden juoksumatkan ja niiden väliin sijoittuneen pyöräilyosuuden paremmuudesta sekä perhesarjassa että naisten ja miesten henkilökohtaisissa sarjoissa. Arvokkaita kaikki tyyni, mutta ehkäpä eeppisin taisto oli kuitenkin odotettavissa Seymourin formulatiimin duatlon kuninkuudesta. Tomi Tuominen vastaan Toni Vilander. Mä oon käynyt tosi huonosti lenkillä, tosi huonosti pyöräillyt. Mä sain ton pyörän pari viikkoa sitten, mä oon käynyt sillä ajaa kaksi kertaa. Mä oon viimeksi ajanut maastopyörällä ennen sitä joskus 92, jonka jälkeen mä en oo maastopyörää omistanut. Ja siinä se on, että täytyy olla aika varovainen kyllä. Mä huomasin, kun mä ajoin tuolla Aulangon metsissä, että heti kun tulee alamäki, niin mulla on molemmat kädet jarrulla koko ajan. Sen verran ikä on tuonut, onko se sitten viisautta vai pelkoa, mutta ei vaan uskalla. Mutta ei se mitään, toivottavasti ei ihan kaikki muutkaan uskalla. Jos joku uskaltaa takaa, niin sit mä oon ongelmissa, kun se tulee perästä konttiin tuohon noin takarenkaaseen, että me ollaan molemmat nurin. Eikä siinä ihan tosissaan olla kuitenkin. Kilpasarjoissa ohjelmassa oli ensin 5 kilometriä juosten, sen jälkeen 20 kilometrin maastopyöräily ja lopuksi vielä 3 kilometrin juoksu. Jos 8 kilometriä maastojuoksuun mä aprikoisin, että mulla voisi mennä siihen nyt rauhallisesti, kun mennään hyvä sunnuntaipäivä. Mä budjetoin siihen tunnin. Se on aika rauhallista juoksua, mutta kuitenkin. Ja sitten mä voisin 20 kilsaa. Mä en tiedä yhtään, minkälainen tämä maasto on, mutta jos siellä on jotain kantojen ylityksiä, niin en mä uskalla mennä, niin se on yli tunti silloin 20 kilsaa. Maantiepyörällä mä pystyisin sanoa ihan täysin, että, ja tuommoinen triathlon suurin piirtein, mikä loppuaika on, mutta tässä mä en osaa sanoa, niin mä sanon vaikka, että se on 2 tuntia ja 12 minuuttia. Valtteri Bottas lähtöviivalla luonnollisesti numerolla 77 ja rinnalla pitkälle toista sataa kilpasarjan osanottajaa. Vaikka kilpailussa ei tunnetusti kohteliaisuuksia jaeta, otti iltapäivän isäntä silti heti startista paikkansa kärkiryhmässä ja pysyi myös komeasti sen vauhdissa. Toiset tyytyivät tarkkailuasemiin. Pyöräilyosuudella nähtiin myös erilaisia taktiikka- ja välinevalintoja sekä kilvan ajoon kiistatta kuuluvaa dramatiikkaa. Kierrokselta kasvoivat myös aikaerot ja Bottaskin joutui tällä kertaa hieman antamaan kärkimenijöille periksi. Kova loppukiri päätöspätkällä siivitti kuitenkin miehen maaliin 11. Ihan ok fiilis, että kyllähän se rankka reitti on, että varsinkin pyörällä, niin se näistä kahdesta lajista ollenkaan se vahvin mulle, niin siinä noin ylämäät vähän otti koville, mutta en ole näköjään ainut, että kyllä monilla oli haastavaa, mutta hauskaa oli, se on pääasia. Mulla oli tavoite oikeastaan itse asetin, että alle minuutti 30, niin se meni, olisiko se ollut minuutti 25, mikä mulla oli aika, ja kyllä mä olisin halunnut top 10 päästä, en mä edes tiedä mones maali, mutta ei se vissiin kauaksi jäänyt, mutta ensi vuonna sitten. Miesten sarjan voiton korjasi Markus Vuorela, joka käytti radalla tunnin ja rapiat 15 minuuttia. Hänelle Bottas hävisi lopulta karvanalle 10 minuuttia. Naisten ykkönen oli puolestaan Elisa Sihvola. Mutta kuinka sitten kävi Seymourin titaanien taistossa? F1-tiimimme teräsmies kaartaa maaliviivalle tässä. Toni Vilander. Kyllä tämä oli semmoista itsensä voittamista ja taistelua. Niin aikamoisia fiiliksiä siinä menee matkan varrella, että vähän siinä niin kirjasi jo Valtteri nimeä, että se iloinen perhetapahtuma, niin se jäi kyllä siihen niin lähtömerkkiin oikeastaan. Että mä olin Valtterin treeneri Vierula Antin kanssa, niin meidän piti lähteä juoksu 5.30 vauhtia, niin me lähdettiin 4.30 vauhtia ja ekalla kierroksella sykkeet 180 ja katsottiin, että mitäs nyt tapahtuu. Mutta siitä vaan jatkettiin ja pyöräily oli paha, että siinä niin puolesvälissä tuntui, että ei näe maalia kyllä, mutta sitten taas se vaan jatkuu siitä. Ja niin kuin sanoin, itsensä voittamista, onhan tämä maalis niin kuin hieno fiilis. En olisi kyllä millään jaksanut lähteä enää juokseen tai viittinyt, mutta pakko oli vetää 3 kilsaa, mutta ihan ok. Mutta oli tämä vähän rankempi, mitä mä ajattelin. Jos mä en oikein arvioin, niin fillari oli aika lähellä, mitä mä arvioinkin, mutta juoksu oli sitten meni kovempaa. Jostain syystä sitä saa pikku boostin, kun siinä on muitakin, niin se lähtee vaan rullaan. Ihan jes. Vaikka Vilander oli tällä kertaa vikkeläpi, selvisivät molemmat edustajamme vajaan 2 tunnin koettelemuksesta tyylikkäästi. Komplimentti. Ja mikä tärkeintä, väki viihtyy Pajulahden maisemissa ratamerkintöjen molemmin puolin. Mä tykkäsin. Tämä on hienoa, että näitä järjestetään. Tämä on vielä pirun hyvin järjestetty ja keli sattuu ja kaikki. Ja reitti oli ihan älyttömän hyvin merkattu. Ja mä sanoin tuossa, että pan nimi listaa, että se on siinä. Että sama kilpailunumero kelpaa, että mä voin pitää tänne. Ollaan ensi vuonna mukana ihan varmasti. Me yhdistettiin tämmöinen
perheviikonloppureissu ja sitten tähän niin kruununa tämä Valtterin tapahtuma, että vähän tässä niin iän myötä tullut sellainen, että kun joku järjestää jotain, niin pitää olla tai ainakin yrittää olla mukana. Et se on niin helppo aina höpötellä ja siinä baarin pöydässä kritisoida kaikkea, mutta sitten ne, jotka tekee ja touhua, niin pitää kunnioittaa niitä ja se oli se syy, miksi mä lähdin mukaan ja ehkä ensi vuonna voitaisiin olla siinä family-puolella vähän löysemmin.